Happy, happy Halloween, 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 happy, happy Halloween, Silver Shamrock. Okei, toi ei ollut tosta leffasta, mutta kuitenkin se oli tämmönen Halloween Anthem, minkä ajattelin teille hyvät katsojat laulaa, koska se on hyvä biisi. Hei, joo, meikäläinen jatkaa vähän unboxaamista. Tässä on mulla avattu olut, ajattelin juoda sitä. Ja sitten tänään illalla on Cinemadrome, missä näytetään Halloween 4 ja 5, ja sitten joku uusi filmi, minkä mä ajattelin katsoa, mutta en tiedä mikä se on, mutta meikäläinen ajattelin nyt näyttää teille yhden paketti... Hetkinen. Wait a minute, siis ei vittu, täällä on lisää uusia filmejä. Voi vittu, tässä on niinku hirveellä ja vittu monta pakettia filmejä, mutta niinku joku toi lisää niinku siis oikeesti. Niinku nyt on ihan vitusti leffoja ja siis niinku vähemmästäkin tulee kyllä joku saakeli videopsykoosi tässä, mutta niinku ei, kai mun pitää nämä paketit käydä ensin läpi ennen kuin mä pääsen näitä megapakettia käymään, mutta niinku voi vitsi, nyt katsotaan nämä. Ja hei, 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 Antonio Montana, vittu, Al Pacino Scarface, ja siis tämähän oli niinku toisessa videossa, se on muuten tuossa keskellä, niinku on Scarface, Esseltä videon K16, mutta tämä hyvä herrasväki, tämä on ehta K18 versio, ja siis niinku nykytietämyksen mukaan tämä on leikkaamaton versio. Aion ottaa näistä kahdesta eri SLT-videon niinku leikkauksista kyllä selvää, mutta niinku leffa, mikä ei kyllä esittelyä kaipaa, saakeli Al Pacino, vittu, se on kova jätkä, ja niinku siis eat pussy for breakfast, eiku, how can you cut a scarf eating pussy? No anyways, joo, hei, pois tämmöiset höpötykset, modernit virtuaalitodellisuuslaitteet, käydään läpi VHS. Oi, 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 Blade Runner. Jumalauta, niin kuin siis tämä on se alkuperäinen VHS-versio ja vuokrakasetti, eli siis ei mikään Director's Cut tai mikään, mutta niin kuin siis tosi huippuleffa. Ja siis niin kuin, vieläkin on epäselvää, onko tämä VHS leikkaamaton. Siis niin kuin kyseessähän on siis domestic, tai siis tai international cut unrated, eli siis onko tässä silmän muusaus niin kuin täyspitkänä, ei voi tietää, mutta siis sehän oli sitä uudemmasta Director's Cutista oli leikattu, mutta siis Final Cuttiin ne on palautettu, mutta niin kuin aion ottaa selvää myös tämänkin vitun filmin leikkaustiedosta, että onko sitä leikattu vai ei, eli siis, no joo, mutta hei, mennään eteenpäin. Ai, Larry Cohenin Demon, siinä on toinen kappale, tuolla oli toinen, tuolla hyllyssä, niin kuin tässä on ehtaa asennetta kyllä niin kuin mun mielestä Cohenin parhaita filmejä, mutta joskin niin meikä tykkää ehkä eniten niin kuin siis se ei ole Cohenin paras filmi, mutta The Stuff, that's the fucking stuff. Mä kattelen sitä enemmän, mutta The Demon on kyllä hyytävä hyvä setti. Oi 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 oi. Hei hei hei. Vanha viiksivallo Charles Bronson. Viiksivallu siis piti sanoa. Ja Charles Bronson mestari tappaja, eli The Expert. Eiku mikä tää nyt oli? Mestari tappaja, mikä tämä alkuperäinen nimi oli, No, miten mä nyt yhtäkkiä voin unohtaa se? No anyways, joo, siis loistava filmi, missä niin kuin, tämä on ennen Death Wishia tehty, ja Bronsoni opettaa Jan-Michael Vincenttiä ammattitappajaksi tässä. The Mechanic, joo, sehän oli se. Ja tästähän on se joku uusi Jason Stathaminkin remake, varmaan on täyttä paskaa, en ole sitä katsonut, mutta siis sen voin kyllä kertoa, että tämä Bronsonin kela on kyllä kovaa kama. Ja tässä on se VHS, ei mitään tietoa, onko tämä unkutti tai onko se leikattu, ei mitään, mutta siis tuolla hyllyssä on kyllä DVDkin tästä, ja mä oon kattonut sen silloin tuoreelta, kun se julkaistiin varmaan 2002. Eli siis niin kuin mitään muista leffasta en muista, että se oli vaan niin kuin hyvä. Mutta niin kuin, tämä kyllä tulee olemaan, kyllä niin kuin, saakeli, ei vittu, katselulista. Miksi mä en edes puhun enää katselulistassa, koska se on niin tukossa jo muutenkin, mutta okei, jatketaan. Oi, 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 Robert the Exterminator Ginty ja Fred Williamson. Elokuvassa White Fire, eli mikäs tää nyt suomenkielinen nimi oli? En tiedä, mutta hei, ostin tämmösen K18 brittiversio, koska niinku suomalainen versio on ainakin leikattu ainakin moottorisahakohtauksesta. Saa nähdä, onko britit, kato siellähän on se, Robert the Exterminator Ginty on moottorisahan kanssa siellä. Juu, juu. Hei, kato sielläkin lukee, Robert Exterminator Ginty. Kyllä briteissäkin tiedettiin, että Exterminator on
Exterminator on sitä kovaa settiä kyllä. Oi, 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 oi. Katsotaan, onko tämä Britit Leigan saman moottoritsahan murhakohtauksen siitä sitten pois, mutta niinku, hei, vittu, aivan niinku, siis täydellisen, siis totaalisen mahtava kansi. Katsokaa sitä. Hiljennetään hetkeksi katsomaan tätä kantaa. Oi, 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 kun on hieno. Oi, oi, oi. Ja hei, hei, VTC, vittu, Time Walker. Oi, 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 tää mulla joskus olikin. Ja joskus typeryspäissäni niin kuin, hankkiuduin sitä eroon, mikä kadotti mua suuresti. Mutta nyt se on täällä takaisin. Ja Time Walker, siellä on ufoja, luurankoja ja tommonen saakeli syöpynyt nainen. Ja siis niin kuin, aivan sikahyvä skifi-filmi. No ei oikeesti, mutta niin kuin, siis sikahyvä siinä mielessä, että niin kuin, että niin kuin, siis Videotrake VTC kultakantisena julkaisuna, niin tämä on aivan ehdotonta matskua. Time Walker, joo. Joo, joo, katselulista ja sitä, että jadi, jadi. Mutta hei, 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 tämä ihan oikeasti, niin kuin, tämä vittu, tämä saatanan leffa, The Keep, tämä menee katselulistalle ihan niin kuin, just lähiaikoina. Eli siis Michael Mannin leffa The Keep. Siis leffa, mitä ei ole ymmärtääkseni ainakaan virallisesti julkaistu DVD:llä. Ilmeisesti Tangerine Dreamin joku soundtrack-lisensointiongelma siinä on, mutta niin kuin Michael Mannin ekoja leffoja, kauhuleffa, niin siis jos mietitte Michael Mannia, sehän ei ole yleensä kyllä kauheasti profiloitunut kauhuleffa-kuvaajana, mutta niin kuin tässä niin kuin on The Keep. Ja siis vittu kuinka siisti kansi, niin kuin mietin nyt. Tässähän on jotain sotilaita, mitkä menee johonkin paikkaan kai, missä on niin kuin joku natsien joku vanha juttu tai joku tämmöinen scientific experiment tai jotain. En siitä tiedä sen enempää. Jotain yliluonnosta kuitenkin tapahtuu, mutta niin kuin, ai ai, hakaristi, ja, siis niin kuin, joo, hakaristi kreikkaversion kannessa. Ja siis tämähän on Suomessakin julkaistu Esseltä videon toimesta. En ole sitä julkaisua ikinä nähnyt. Jos jollain se on hyllyssä, niin olen kiinnostunut sitä saa tarjota mulle. Mutta The Keep, meikäläinen todellakin katsoo sen. Niin kuin veri suuri. No mennään sitten seuraava laatikko. Jaaha, painajainen. Europa Film esittää. No joo, tää on tuotanto Brian De Palma. Ohjaus Brian De Palma. Niin mikäs tää nyt alkuperäinen nimi nyt oli? Kyllä, no... Voi vitsi, mä oon huonosti valmistautunut. Mä en kyllä nyt yhtäkkiä tiedä, mikä tää oli. Ei se lue tossa missään. No, mutta kuitenkin, Brian De Palma, painajainen, Euroopan film esittää hieno kasetti, niin kuin sweet, vihreätä sarjaa, missä on mun mielestä King Kong kauhun saarella julkaistu, mikä on loistava filmi. Mm. Mm. Ja sitten hei. Ai, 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 veriset nyrkit, ui, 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 karaten kovaa toimintaa, karaten kovaa toimintaa, siis niin kuin, kuulitteko te, karaten kovaa toimintaa, miten niin kuin toiminta voi olla karaten omistava, en mä tiedä, mutta hei, tää leffa mulla joskus oli jo hyllyssä, mutta niin kuin luovuin sitä typeryksissäni, mutta siis, nyt se on takaisin, ja siis kyseessähän on niin kuin suomalainen KK-merkinnän saanut elokuva, eli siis niin kuin mennyt kokonaan kielletty listalle, kun elokuvatarkastamo sitten videolain tultua alkoi näitä perkaamaan. Veriset nyrkit, mun mielestä muistaakseni aika perus kung fu-leffa, mutta niin se, minkä mä haluan jakaa teidän kanssa nyt, on ehdottomasti tämä takakansiteksti, koska tää on aivan klassikko. Noniin. Todella rautaista karatet, kuin se sen vain alan miehet osaavat. Siis hetken, mietin sitä tämä. Kuin se sen vain alan miehet osaavat. Siis toi on hyvin kankeaa suomen kieltä, ainakin mun mielestä. No mutta se jatkuu. Kauko-idän karateteollisuuden All-Star-potkijat vauhdissa, pilkku, jollaista ei näillä leveysasteilla ennen nähty. Eli... Siis let me get this straight, eli kauko-idässä on tämmönen teollisuuden ala kuin karate, eli siellä se on niinku tunnettu, että okei, esimerkiksi teidän maan BKT, no se koostuu hiilestä, energiasta ja metsäteollisuudesta, ja sitten meillä on neljäntenä on karateteollisuus, no joo, siis kumpa maailma olisikin tämmönen, että olisi karateteollisuus, merkittävä teollisuuden ala, mutta niinku tässä on veriset nyrkit. Okei, okay. Kidnapped Coed. No,
Tämä näyttää kyllä mielenkiintoiselta. Tästäkään en tiedä yhtään mitä. Tämä on just semmoinen muuten kanssa, mitä kun sä skannaat ja sitten sä vedät sen, niin kun uppaat johonkin. Niin kun se on tuommoista ihme rasteri, tuommoista, mitä tuommoista juovaa, niin mä lautan se pistää niin kun nämä pakkausalgoritmit täysin kuralle kyllä. Että ne ei tiedä, mitä vittua me tehdään, nää ei saada sataa tämmöisiä viivoja pieniä. No joo, ei siitä mitään. Niin kidnapped koet rikoselokuvan väreissä. Hieno takakansiteksti. Täällä Franklin Morel. Kuka siellä on? Älkää siitä välittäkö. Jos tyttärinne ei tule kotiin illalliselle, se tarkoittaa sitä, ettei hän myöskään tule aamiaiselle. Okei, eli joku kidnappausjuttu, mutta niin kuin hieno kansi. Loistavaa, loistavaa. Mikä tykkää? Ja sitten... Oi, Fletcher-video, teknofilm. Monika Vitti, eli sitä oli toi Modesty Plaise M. Se on siinä... Tää on joku tämmönen rikoselokuva, ja siis tää menee Glorious Hylly, toi Teknofilm Hylly. Oi, hieno tapaus, äärimmäisen loistava. Ja hei, Teknofilmista ei muuten puheen ollen, niin se oli tuolla, mikä oli tässä samassa paketissa, mä näytän sen teille. Face to face, faccia e faccia. Oi, siis niinku länkkäreistä niinku... Yksi Suomen harvinaisimpia tässä on justiin niin kuin face to face. Teknofilmin julkaisu. Kyllä. No siis en leffasta itse tiedä mitään, mutta tämä on niin kuin tuo elitistin tuo harvinaiset palstalla merkattu kyllä niin kuin Teknofilmin yksi harvinaisimmista spaguista. Ja kai se pitää uskoa, mitä Tero sinne kirjoittelee. No niin, mennään eteenpäin. Oi, tapa ja tapat taas. Ja hei, tsekakka, suositusikäraja, 20 vuotta. Siis vittu, jätkä voi mennä inttiin, opetella rynnäkkökivärin käyttöä, ostaa kaljaa kaupasta, vetää röökiä, mutta se on kyllä semmonen homma, että tota noin 19-vuotias jätkä, niin se ei meinaa niin kuin, tätä filmiä kyllä kato, koska tämä on tapa ja tapa taas. Ja siis mennään nyt edelleen taas tänne. Mä en yleensä tätä tee, koska se kuluttaa liikaa aikaa näissä videoissa, mutta mennään nyt katsomaan hyllyä. Tuollahan mulla on tää valkokantinen tapa ja tapa taas. Mutta mä halusin nimenomaan tän kultakantisen, koska tässä on se oikea ikäraja, 20 vuotta. Mikä on varmasti niin kuin ehdoton yläikäraja tälläkin leffalle. Mutta niin kuin, ja siis hei, mulla oli toi kill tapa tai tule tapatuksi, niin siinä on se. Ja nyt siinä on kaverina on sitten tota noin, niin ai. VTC:n kultakantinen K20-versio tapa tai tule tapetuksi filmistä. Mahtava setti. Kiitos myyjälle, pistän se tohon. Noin. Ja jatketaan. Sender, eli Esselte videosettiä. No, olikos tää Michael Winneri vai sekoitaks mä johonkin toiseen? Ei oo, Roger Christian, joko Never Heard. Itse asiassa mä oon heard siitä äijästä, mutta tää leffa ei sano mulla mitään, paitsi että oho, ikäraja suositus K18. No joo, no sitten se on varmasti kyllä ehdotonta takuumatskua kyllä. Hieno kansi. Tuommoinen vähän voodoo-henkinen systeemi. No. Mutta joo, Sender on siinä. Ja sitten hei, mulla oli vielä yksi iso paketti. Siis niin kuin näitä lukuun ottamatta, mutta niin kuin tässä on lisä. Oi, Michael Pare, upseerin kosto. Mä ostin itse asiassa kaverin pyynnöstä, että se oli nähnyt tämän kiluna, että tämä pitää nähdä uudestaan. Ja hei, kyllähän tämä hyvältä matskulta näyttää. Michael Pare, pääosissa vuosi on 86. Mikä voi mennä pieleen? No... Ehkä mä sen selitän, mikä voi mennä pieleen sit, kun mä sen katon. Mutta se ei ole ihan niinku hetkeä. Ai! Hei! Gamma 91, mikä se oli? Night of the Zombies, mutta niinku Gamma 913 tai jotain, niin se on... Siinähän on Gamma 693 kaasu, niin Night of the Zombies, tää on niinku tosi periseestä. Tää mulla kans joskus oli, ja hukkasin sen, mutta yes! Nyt se on taas takaisin hyllyssä. Hieno kansi, tää on varmaan taas jostain kirjasta repästy, niin kuin oli Markus Selinin niin Magnum-videolla tapana hakee ulkomailta niin kuin pokkaretten kansia ja repiä niitä ja tehdä niistä videoiden kansia. Sehän ei ole, tästä on toinenkin julkaisu Suomessa, mikä on eri kansilla,
Samperi, kun mä en saa sitä mieleen, niin kuka se on julkaissut? Varmaan joku Nick Sound tai jotain. Anyways. Mutta niin kun, tää on se basic-versio. Ja siis niin kun, tosi perseistä filmi, mutta siis niistä mä tykkään. Niistä mä tykkään ja sen mä aion taas katsoa uudesta. Ja hei, sitten hei, Hammeria, Kapteeni Kronos, vampyyri metsästä. Oi, ei missään nimessä, heikko hermoisille, no joo. Mutta se huono puoli, että tässä on beta-kasetti. Eli siis oikeasti, jos joku tätä kattelee ja tietää omistavansa beta-nauhuri ja haluaa päästä siitä eroon, niin tarjokkaa meikäläisi, koska meikä haluaa, näitä beta-nauhoja alkaa pikkuhiljaa jo kertyä. Niin kuin sen verta, että meikä haluaa niin oikeasti kaapata ja katsella niitä jo pikkuhiljaa. Niin. Mm. Mistä päästään taas toiseen asiaan. Eli rumat temput on myös samaa tätä no, Rainbow-sarjaa, mutta niin kuin beta-kasetti. Rumat temput tästä elokuvasta en sen enempää tiedä, mutta niin kuin hei, sen mä tiedän. Sateenkaari is the fucking best. Joo, Sateenkaari on very gay, niin. Nämä on hyviä julkaisuja. Mikä? Elliot Gould? No, sehän on nimi näyttelijä. Kyllä. No, joo. Mutta hei, mennään eteenpäin. Doc Savage. No joo, tämä on tämmöinen vanhan liiton seikkailuelokuva ennen Indiana Jonesia. Hei, hieno takakansi kyllä. Niin kuin, he's the man. Doc Savage, he's the man. Doc Savage. Okei, sorry. Niin. The Man of Bronze. Okei. Okay. Bronssimiehet. Vähän niin kuin se Bruce Lee-filmi, Bronssimiehet, paitsi että se on niin kuin Doc Savage. No joo. Anyway. Mutta sitten tässä on oikeasti Man of Bronze, tai oikeastaan Man of fucking Gold. Jackie Chan, Kotkan varjo. Ai. Tämä on ollut pitkään hakusissa, niin kuin lapsuuden klassikko suosikki Jackie Chanin. Eli siis tämä on tämä Drunken Master vai... Ei kun Snake in the Eagle's Shadow, eli siis tää oli Drunken Master, Kotkan kynnet sitten, mutta nyt kummatkin kotkat on täällä sitten nyt pääsevät vierekkäin hyllyyn sitten vihdoinkin. Tää oli Drunken Master, ja sitä oli Snake in the Eagle's Shadow. Oi, saakeli, siis Jackerin kyllä parhaimpia keloja ehdottomasti. Klassikko kelaa, klassikko karateita. Ja sitten seuraavaksi semmoinen elokuva, mikä varmasti saa monella stondaamaan housuissa. Lötköjen yö. Voi. Mistä hän aloittaisi? Niin kuin siis niin kuin, okei, ensinnäkin kansi. Vittu kuinka siisti. Ensinnäkin takakansi. Tai siis oikeastaan toisekseen takakansi. Vittu kuinka hieno. Ja siis tästähän julkaistiin niin kuin vahingossa... Ensin leikkaamaton versio VHS:lle. Ei ole mitään käsitystä, kumpi näistä, siis onko tämä leikkaamaton vai leikattu, todennäköisesti leikattu, mutta niin kuin Showtime vahingossa julkaisi sen niin leikkaamattomana, ja ne, niin kuin mä oon kuullut, siis tuolla on kuulemma tuolla elokuva-arkiston, tai noista elokuvatarkastamon arkistoissa löytyy, että elokuvatarkastelu on oikein lähettänyt niin kuin ukaasin, että ne pitää vetää takaisin niin kuin oikeasti, ne pitää korvata tällä leikatulla versiolla nämä. No, sitten onneksi niin kuin leikkaamattomia on kyllä kuitenkin jäänyt vielä paljon markkinoille, että tästä siis niin kuin varsin Fred Deckerin niin kuin varsin loistavasta elokuvasta. Jos tätä ei ole nähnyt ja jos kasarikauhukelat on lähellä sydäntä, niin ehdottomasti suosittelen Night of the Creeps-elokuvaa. Siinä on splatteria, siinä on gorea ja siinä on hauskaa huumoria, niin kuin siis aivan mahtava setti. Ja hei, nyt on enää minuutti aikaa, kung fu, oi, nyt tää niin kuin nostaa, niin kuin mä oon pitkään hakenut tätä home-video, 85 julkaisu, niin nyt on, okei, fuck it, mennään yliajalle, yli 20 minsaa, mutta niin kuin mun on pakko näyttää nyt home-video hylly, niin kattokaa nyt, siinä on nyt, kaikki home-videon karate-kuvat, jos kuvataan tää tällä, niin siellä on kungfu, viidakon tappajat, kaikki likoon ja kungfu-taistelija, niin home-video julkaisu. No siis, mitä tästä voin kertoa, siis tätä samaa käppä-karatea, mitä home-video on paljonkin julkaissut, mutta niin kuin, anyways, hienot kannet ja hieno titteli. Ja sitten vielä viimeisenä, mutta ei vähäisempänä.
Prom Night Koston kruunajaiset. Elikkä Leslie Nielsen ja kumppani ja Jamie Lee Curtis tässä niin kuin hyvin, hyvin keskinkertaisessa slasher-elokuvassa. Ja tämä on hyvin, hyvin reilusti leikattu tämä Embassyn tämä Suomi-julkaisu. Harmikseni sitä en pysty tutkiskelemaan leikkauksia sen enempää, koska tämäkin valitettavasti oli beta-nauha, mutta niin kuin haluan vielä toistaa sen, että jos joku haluaa beta-nauhasta luopua, niin täällä on yksi kiinnostunut. Mutta hei, vihdoinkin me olemme nyt suorittaneet nämä ostetut laatikot. Ja siinähän nyt taas tuli aika monta leffaa esiteltyä. Ja ehkä seuraavassa videossa mä ehkä pääsen palaamaan tähän niin kuin alkuperäiseen urakkaan, eli niin kuin purkamaan näitä bokseja. Mutta niin kuin, kyllä te varmasti tästäkin nautitte, ja se, joka tähän asti jakso katsella, niin annan kyllä niin kuin, annan respect. Hei, tänään on Cinemadrome Halloweeni, ja nähdään siellä. Ja jos ei nähdä, niin pian me nähdään näiden parissa. Moro!